Hyvää huomenta Viidesaa! Hyvää huomenta opettaja! Mä ymmärrän liikuntaseikkailu ensinnäkin tavoitteena aktivoida lapsia liikkumaan. Sillä lailla, että huomioidaan kaikki muukin liikunta kuin semmoinen seuroissa ja oppitunneilla tapahtuva ihan ohjattu liikunta, vaan myös hyötyliikunta käytetään hyväksi. Täällä koulussahan se tapahtuu sillä lailla, että me kerätään edellisen päivän liikuntasuoritukset. Jollakin keinoin lasketaan yhteen, usein vaikkapa matematiikan tunnin harjoituksena yhteenlaskuna. Ja sitten ne kirjataan luokan omalle sivulle tuonne nettiin. Ja siellä edetään sitten yhteisesti valittujen kohteiden mukaan. Oppilaat pääsee itse myös seuraamaan tätä liikuntaseikkailun etenemistä myös kotikoneilta ja sillä lailla myös vanhemmille voidaan näyttää, että tänne saakka meidän luokka on päässyt ja koko koulukin näyttää olevan jo puolessa välissä maapallon ympäri.